Nyt onnea, Mika. Sitä tässä tarvitaan. Tekniikan pitää kestää ja miehen pitää olla kovimmassa mahdollisessa iskussa, ja niin hän on. Mitkään flunssat eivät ole olleet vaivaamassa häntä, mutta tässä on sitten epäonnea. Siellä on Toranosuke Takagi uusilla renkailla. Meno päättyy vauhdikkaasti ja siellä on toinenkin auto. Mikan edessä suoraan molemmat. Molemmat ovat siinä Mikan edessä ja tuossa tuo tilanne nyt sitten tulee. Sisäkautta yrittää sieltä. Kumpi on Sintsi? Auto nousee korkealla, mutta nopeutta onneksi ei ole paljon. Oliko Nakano vai Esteban Tuero? Joka tapauksessa Toranosuke Takagi sulki tuossa tien ja siinä sitten toinen kuljettaja ajoi kylkeen. Mitä tapahtuu nyt sen takia, että auto seisoo sikanissa erittäin pahassa paikassa. Sen poissaanti siitä on erittäin vaikeeta. Toivottavasti me ei nähdä peiskaaria. Se olisi se tietysti kaikkein pahin, mitä tässä vaiheessa voisi tapahtua. Pienet käsimerkit ovat Toranosuke Takagilla rautaa. Niin, se on kyllä pelottavin tilanne. Onko peiskaar? Ei vaan Suomaharilla on räjähtänyt rengas. Oho! Tämä epäonni tietää kyllä sitä, että nyt Mika Häkkisellä on maailmanmestaruus taskussa. Mika Häkkinen on maailmanmestari! Mika Häkkinen on maailmanmestari! Kaudella 98! Schumacher joutuu keskeyttämään. Liput salkoon! Nyt saa tuulettaa! Nyt saa tuulettaa! Mika on maailmanmestari, Keke! Se on totta! Mika on maailmanmestari! Schumacher on pelattu pois! Loistavaa! Argentiinalaiset tulevat seinän läpi tänne koppiin, mutta ymmärrämme heidän riemunsa. Kaikki hyvin! Kaikki hyvin! Mika on maailmanmestari! Ja siinä se näkyy! Mieletön tilanne! Hyvä Suomi! Hyvä Mika! Loistavaa! Emme tällaista ratkaisua tietenkään toivoneet, mutta ainahan se on autokilpailussa mahdollista, että se keskeytyskin tulee. Toinen tekninen murhe, Mika. Schumacher pelasi tietoisen riskin näillä pehmeillä renkailla ja se kostautui. Me nähtiin jo aikaisemmin nuo jarruongelmat. Se johtui siitä, että etupyörä oli mennyt rakoille jo. Ja Mika tulee varikolle. Totta kai sama. Mestaruus on Mika Häkkisen. Tämän